Hyvää huomenta maanantai-aamuun. Tästä lähtee meidän reissu käyntiin. Me lähdetään siis nyt ensin junalla Helsinkiin. Äiti tulee 10 minuutin päästä meidät tästä kotoa hakemaan ja otetaan auto juna-asemalle ja siitä junalla Helsinkiin. Ja sitten meillä onkin tiedossa oleskelua Helsingissä useampi tunti ennen kuin meidän tarvitsee lähteä satamaan. Nimittäin me lähdetään sitten Helsingistä Tukholmaan risteilylle, tai meillä on semmoinen päivä Tukholmassa matka, eli me ollaan sitten Tukholmassa ihan siellä maissakin. Päästään kaupunkiin shoppailemaan ja näkee vähän Ruotsin meininkiä. Mutta tervetuloa mukaan tähän päivään. Mä en lupaa, että mä kuvaan ihan hirveästi, mutta joitakin pätkiä varmasti kuvaan tältä reissulta, koska mä haluan nauttia täysin rinnoin nyt tästä pitkään odotetusta reissusta. Yes, tästä se lähtee. Laivaan päästy hetki sitten. Oli melekonen kurvikas matka. Monen mutkan kautta tultiin Helsinkiin ja nyt ollaan perillä laivassa. Mitä kello on, lapset? Onko se vähän yli 8? 20.36. Kello on 20.36. Meillä on menossa pieni lepohetki hytissä.
Kaikkien jalat on ihan makaronia, kun kävelty niin paljon. Käytiin tosiaan syömässä buffettia, en kuvannut sieltä kyllä. Piti keskittyä syömiseen. Oli aivan sairaan hyvää. Ja ihan hirveästi vaihtoehtoja. Sitten käytiin katsomassa kaupan antimia ja pyörähdettiin siellä kannella ja siellä oli mahtavat maisemat. Mutta nyt pientä lepoa ja katsotaan sitten mitä illalla keksitään. Tai nyt on ilta, mutta illemmalla. Mitäs yläkertaan kuuluu? Ihan hyvin tänne kuuluu. Hyvin kuuluu? Joo. Jere kattoo ratsastuksen, kouluratsastuksen MM-kisoja. En kato, kun mä katson puhelinta. No ei, mutta meillä tosiaan pyörii heppailu täällä lomareissullakin. MP Jere reissu. MP laivareissu. 5/5. 5/5. On kyllä kiva olla laivalla, isolla laivalla. Mitäs Vilma? Huhuu. Ei näy kuin likaset sukat. Mitä? Miten menee?
Kotona ollaan. Huhhuh, olipas hauska reissu ja raskaskin toisaalta. Reissaaminen on aina vähän raskasta. Meillä oli kyllä niin hauskaa, että täytyy sanoa, että täytyy ottaa uusiksi. Siis kaikki oli tosi sujuvaa. No, matka sinne ei ollut kovin sujuva, koska me jouduttiin... meillä tyssäs junamatka kesken kaiken, koska radalla oli tehty jotain ilkivaltaa, niin me jäätiin junalla Tampereelle. Ja Tampereelta otettiin sitten bussi Riihimäelle ja Riihimäeltä paikallisjunalla Helsinkiin. Ja Helsingissä sitten shoppailtiin vähän sen ja vietettiin aikaa, käytiin syömässä ja sitten taksilla satamaan ja laivalle. Ja oltiin 2 yötä laivalla ja päivä Tukholmassa, eilinen päivä. Ja täytyy kyllä sanoa, että 5/5 Tukholman kaupungille, koska siis siellä on niin hienoa. Siellä on niin kauniita rakennuksia ja siistiä, ihania, iloisia ihmisiä ja paljon ihmisiä. Ja jotenkin niin kuin aivan ihana kaupunki, mutta aivan valtava kaupunki. Mutta ihan mahtava reissu. Mä nyt en ihan hirveästi ostanut, mutta siis eniten meni rahaa ruokaan, koska tämän reissun tarkoituksena oli vaan nauttia hyvän ruuan ja seuran parissa. Ja siinä onnistuttiin kyllä. Maha on ihan niin kuin ilmapallo. Ollaan syöty ihan saakelisti ruokaa. 2 kertaa buffet aamiainen laivalla ja 1 buffet, niin kuin, mikä se nyt on, päivällinen laivalla, joten... Plus sitten 2 kertaa jotain muuta, niin tuli syötyä. Mä ostin miehelle vähän tuliaisia ja itselle vähän karkkia, 1 kengät ja kasvomaskin ja mitähän muuta. Niin, en mä varmaan ostanut paljon muuta. Lapset shoppaili kans vaatteita ja karkkia ja Ilma shoppaili vähän kauneustuotteita ja... Näin. Tosi kiva reissu ja otetaan ihan varmasti uusiksi. Kiitti kun katsoit tämän videon. Paina peukkua ja tilaa kanava. Moikka!